Moi! Mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö mun jäädä tauolle YouTubesta, koska mä oon tehnyt nyt puoli vuotta YouTubea ja nämä lähiajat tai jossain vaiheessa tässä mä oon tehnyt aika kovaa duunia YouTube-videoiden tekemiseen. Mä koen, että pieni tauko voisi olla paikallaan ja huomioikaa tässä vaiheessa videota, että mä en ole lopettamassa videoiden tekemistä. Esimerkiksi tää video, tää ei ole paljon editoitu, joten älkää välittäkö siitä. Syy miksi mä haluan tehdä tän on se, että mulle jää elämässä muutakin aikaa. Koska esimerkiksi koulut alkaa kohta ja tänä lukuvuonna keskittyä kouluun todella paljon, joten se, että mä teen videoita samalla, voi olla aika vaikeeta. Mutta esimerkiksi My Day-videot, ne on helppo kuvata ja niitä tulee todennäköisesti. Mutta se editointipuoli, se on siinä yleensä se vaikein. Ja esimerkiksi mä saan kohta vasta mainostulot auki, niin mun joihinkin videoihin, varsinkin tuleviin videoihin, menee todella paljon rahaa, joten ootan, että ne tulee auki, kunnes mä alan panostaa videoihin, koska mun ei ole mitään järkeä kuvata videoita siten, että mä teen vaan tappiota. Mä en tarkoita nyt siinä mielessä, että mä haluaisin YouTubesta paljon rahaa ja mä teen tätä sitä varten, vaan sen takia, että mä pystyisin tekemään jopa parempia videoita. Siitä puheen ollen, jos haluaisit mun editoijaksi, niin slaidaa mulle DM Discordissa Sopuli 0181. Kommentoikaa, mitä mieltä te olette tästä. Koska mulle tää on ihan ok ja maksu kuukausi poissa. Ei pidempää, mä lupaan. Mut kommentoikaa ja mitä videoita te haluaisitte. Sellaisia vähän spessuvideoita. Ja hei, muuten ihan sama mitä videoita, niin laittakaa kommentteihin. Mä koitan toteutella niitä. Mä oon Sopuli ja nähdään ensi videon parissa. Sisästi se on moi moi!